Joulukalenteri silloin avataan, kun on jo joulukuu, kun on jo joulukuu. Kalenterissa on monta ikkunaa, 24 päivää saa soivassa makko odottaa. Terve vaan kaikille ja oikein paljon tervetuloa tänne Soivan Sammako joulukalenteriin. Tänään on 8. päivä joulukuuta. Niin ja tänään minä aion keittää kyllä ensimmäisen puuron tälle joululle. Ei varmaankaan viimeistä, mutta ekan. Niin. Todeksi mulla keittää semmoista hommaa, että siinä pitää olla todella varovainen, ettei se palaa pohjaan, koska jos vaikka unohtuu jotakin jutustelemaan, niin yhtäkkiä saattaa haistaa ihan kerähtäneelle ja sitten täytyy äkkiä ruveta sitä vispaamaan. Näin. Hei, mehän voitaisiin kaikki auttaa vähän sitä Amalia Ankkaa tuossa puuron keittämisessä. Jos jokainen siellä kotonakin ottaa nyt sellaisen ison puurolusikan tällä lailla näin käteen ja sitten aletaan hämmentää näin. Joulu on taas, joulu on taas, kattilat täynnä puuroa. Joulu on taas, joulu on taas, kattilat täynnä puuroa. Ja nyt sitä saavat sansa täyteen puuroa. Nyt sitä saavat sansa täyteen puuroa. Tosi hienosti kerran vielä ja pyöritetään toiseen suuntaan. Joulu on taas, kattilat täynnä puuroa. Joulu on taas, kattilat täynnä puuroa. Ja nyt sitä saavat sansa täyteen puuroa. Nyt sitä saavat sansa täyteen puuroa. Kiitos. Joo. Siis tosiaan teille paljon kyllä nyt tosta avusta, että se ei se puuro palannut sinne pohjaan. Niin, oikein mukavaa, että tulitte taas tänne vierailulle tänne Soivan Sammakon joulukalenteriin. Niin ja nähdään myöhemmin. Niin, nähdään huomenna.